3 minutes till the biggest battle of our professional lives all comes down to today. Tuomela. Tuomela eteenpäin. Da Silva on juoksukilpailussa, on nopeampi, saa pallon. Kova on repiminen. Da Silva saa laukauksen. Vihainen, mutta vähän keskelle painuuden Rodriguez. Sen sinne kulmaa kohti nyrkkeilee ja sen jälkeen pallo on maalissa. Pallo on maalissa, kun Kasperi Liikonen iskee sen sisään. Jean da Silva taisi vetää sieltä paluupallosta syötön keskustaan ja Kasperi Liikonen sijoittaa kyllä. Sirpi lähtee prässäämään häntä, mutta vielä tullaan hongamaan Oliin tässä vaiheessa. Pyrrhu keskittää! Herra Jumala sentään! Myllymäki ryssii! Helppo onkin pelata heti. Ville taistelee, saa pidettyä pallon joukkaan tuohon neljäs hankopelejaan liikaa tilanteeseen. Hongan hankkaa pallon. Jalo. Pelaa siihen Perhuolle. Jalo uudestaan. Oh, ja löytää keskentä. Oma pelaaja nyt pelataan tyylikkästi just tämän meloon ja nyt on paha paikka! Oi, sama kaveri Huhtola Ronina paukuttaa illan toisen vahvaa sisääntuloa häneltä.